Tää mobiilinetti on kyllä hyvä, kun voit tsiigaa sää niinku Folecan mobiilipalvelusta, mikä sää on niinku tässä tai Balilla tai Rovaniemellä tai Havailla. Mutta ennen kaikkea mikä tää niinku nyt tässä. Kuitenkin sataa lunta tai läntää. No ei jumalauta, mistä se nyt tietää, voiko tonkin limahatun syödä ilman, että näkee hippikeijuja ja perse paukuttaa lipulia koko viikon. Kato sieltä mobiili-interwebistä. Kato, mobiilistahan se löytyy. Samalla voisin katsoa, että onko Räikkösen Kimi pärjännyt siellä Monte Carlos paremmin kuin naapurin Pena joka miesluokassa. Naapurin Penalla on Lada. Siis voisin katsoa, onko Räikkönen pärjännyt, jos kiinnostaisi Hätää HK sinistä marketista. Hyvin tirisee, helvetin hyvä lenkki. Pitäisköhän katsoa kännykällä joku lisukeresepti, vaikka mobiilinetin kotikokista. Tällä vois katsoa sinappimunuaiset, poron kieli, pässinkiveksi ja kaikki muut kulmeet, vaikka Lapirinteeltä. Nytkin vois tsiigaa ohjeet semmosiin mättöihin, että kuule rappukäytävän tuokset tuo naapurin hehkeet muijat takomaan ovea siihen tahtiin, että DDL:n TV-lupatarkastajakin vaikuttaa ihan pikkutytöltä. Pitäisköhän tsiikata joku hyvä mättö? Jos nyt vaan syödäs. Niin, jos vaan syödä. Ei jumalauta, kato nyt näitä opuksia. Handbook of Pobel Plant. Niin kuin voi vaan. Kato, tsiikaa vaan mobiili-internetistä, Wikipediasta Pobel Plant. Sitten on selitetty, että miten homma hoidetaan. Tajuu vähän tyhmemmätkin jätkät. Tää on kyllä helvetin hyvä tää mobiili-internet. Nytkin vois Jaikuun laittaa kutsun kaverille, tulkaa syömään sipsiä ja pepsi. Mut en kyllä pistä. Ei kyllä varmasti laita. Ja enemmän sipsejä mulle. Yksin syön. Vois myös katsoa mobiili Facebookista, että onko mulla enää yhtään kavereita. Ja jos on, niin mihin ne on menossa. Niin sit vois mennä jonnekin muualle. Ne sais olla rauhassa. Ja enemmän sipsejä. Helvetin hyvä on tää mobiili-internet. Tästäkin vois chigaa, että miten pääsee lähimpään baariin bussilla. Niin, tai sit vois katsoa, että miten täältä pääsee Tampereelle. Mä en nyt kyllä mihinkään Tampereelle. Tää se kohta tulee se. Noniin, nyt se tuli. Helvetin hyvä on tää mobiili-internet. Nytkin vois chigaa, että onks toi hyvää bissejä, mitä kannattaa ottaa seuraavaksi, bitteliä vai porteria, lageria vai weissbieriä. Kaikki mitä nyt on. Hakupalvelut toimii muutenkin ihan sairaan hyvin. Mulla on jatkuvasti haku päällä. Deittiin vähän jotain tytsyjä. Mitenpä jos nyt hakisit jotain sinne? No meikä pistää hakea Googleen tästä, onks www.haku.com eiku HT tosta noin kaksoispiste. Sitten tosta eiku menu. Joo, meikä näpyttää, joo. Kyllä tää. Tosta.